Big data-sanana on buzzword. Tieto on käytetty aina liiketoiminnassa tukena. Siinä mielessä kyseessä ei ole mikään vallankumous. Tiedon laajuus on kasvanut, sitä voidaan tekniikan avulla saada vastauksia uudenlaisiin kysymyksiin, mutta itse perusajatus on ollut taustalla aina sama. Teknologia mahdollistaa sen, että me saadaan välitön palaute siitä, millä tavalla asiakkaat käyttäytyy ja nähdään hyvin nopeasti se, miten muutokset vaikuttaa. Ja kun tämä pelataan takaisin tuotekehitykseen, niin meidän tuotekehitys nopeutuu radikaalisti ja he näkevät saman tien, ovatko he menossa oikeaan suuntaan vai ei. Big data-implementaatiota suunnittelevan kannattaa ymmärtää, mitkä on ne ongelmat, mihin hakee ratkaisua omassa liiketoiminnassa. Ja toisaalta pitää ymmärtää, mitä ongelmia ratkaisemaan big data-teknologiat alun perin tehtiin. Ja näiden välillä pitää löytyä matchi. Ja toiseksi big data ei ole pelkästään teknologiahaaste, vaan se on kulttuurihaaste. Erityisesti tilanteessa, missä tietoa ei ole pidetty kaikkien saatavilla, vaan sitä on rajoitettu. Niin big dataan kuuluu tietoa mahdollisimman laajasti kaikkien saataville ja mahdollisuus hyödyntää sitä. Ja se on todennäköisesti paljon suurempi muutos kuin teknologian muutos.